Luukkaan 15. luvussa Jeesus puhuu kadonneen etsimisestä. Jos jollakin teistä on sata lammasta ja yksi niistä katoaa autiomaahan, niin totta kai hän jättää ne 99 ja lähtee sen kadonneen perään ja etsii, kunnes löytää sen. Jeesuksen aikana lampaiden omistajat liittyvät usein yhteen niin että koko kylän lampaat kävivät samalla laitumella. Paimenessa oli usein kaksi tai kolme paimenta, joten yksi saattoi siitä huoletta lähteä etsimään sitä yhtä kadonnutta. Herramme etsii tänäänkin sitä yhtä, kenties juuri sinua. Jakeessa seitsemän todetaan, taivaassa iloitaan yhdestä syntisestä, joka kääntyy Jumalan puoleen. Ja Matteus 18.11. Ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan siten, mikä kadonnut on. Kerran Syyrian autiomaassa pysähdyimme seuraamaan lammaslaumaa. Opas kehotti katsomaan lauman perässä ontuvaa lammasta. Ja hän kertoi, että mitä todennäköisesti on tapahtunut, tuo lammas on lähtenyt omille teilleen. Ja paimen on sieltä jostakin orjantappureiden seasta hänet nostanut harteilleen ja tuonut takaisin laumaan, ottanut hellästi syliinsä, silitellyt hänen turkkiaan ja kuin ohi mennen huomaamatta murtanut lampaan takajalaan. Ja sen jälkeen lastoittanut sen ja hoitanut lampaan kuntoon. Ja opas sanoi, että tällaisen kokemuksen jälkeen tuo lammas ei koskaan lähde, enää omille teilleen. Tämä kuva kertoo meille sitä, että Jumalakin joutuu ottamaan joskus meidät rakkauden syliin ja murtaa jotakin sellaista meissä, mikä ei ole hänen tahtonsa mukaista. On sanottu, että en voi muuttaa koko maailmaa mutta voin muuttaa yhden ihmisen koko maailman voin olla auttamassa ajallisesti ja hengellisesti sitä yhtä ihmistä kerrallaan japanin lähettimme kirjoitti rukouskirjeessään osakan suurkaupungissa asuvasta kato nimisestä nuoresta miehestä hän oli ajautunut elämässään umpikujaan Runsas alkoholin käyttö, bordellivierailut, holtiton elämä oli ajanut hänet velkakierteeseen. Mistä ennen löytynyt enää lisää velkaa. Ja oikeudenkäynti oli edessä. Japanilaisessa kulttuurissa kasvojen menettäminen, julkinen häpeä on niitä vaikeimpia, isoimpia ongelmia. Kato ei löytänyt tietä umpikujasta ulos. Ainoaksi vaihtoehdoksi jäi se viimeinen kohtalokas teko. Kaupungin läpi virtaa Jodokava joki, joka tulisi nielemään hänet kitaansa. Ei kuitenkaan päivällä, vaan illan pimeydessä, kun muut eivät näe. Mies kuluttaa aikaa, vaeltelee kaduilla, vailla päämäärää. Ja yhtäkkiä hän kuulee viereisestä rakennuksesta outoa laulua, jollaista hän ei ollut koskaan aikaisemmin kuullut. Kato astuu ensi kertaa elämässään kristilliseen kirkkoon. Hän kuulee siellä evankelimin, tulkaa minun tyköni kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat, niin minä annan teille levon. Ja pienois-evangeliminkin hän sai kuulla, että Jumala on rakastanut häntäkin niin paljon, että antoi oman poikansa, että et sinäkään, joka hänen uskot hukkuisi kadotukseen, vaan saisit ihan kaikki sen elämän. Kato saa kuulla, että kaiken voi saada anteeksi, voi saada uuden elämän. Hän kyselee vielä, voiko tällainen ilotalojen asukas juoppo saada kaiken anteeksi ja levon sielulleen. Tuona päivänä kato sai kohdata Jeesuksen omana vapahtajana. Sai vähän myöhemmin kasteen ja liittyi seurakuntaan. Ja hän sai myös monia syntitovereitaan mukaan uskon tielle ja seurakunnan yhteyteen. Lähetystyössä saadaan kokea tällaisia ilonhetkiä kun yksi ja toinen löytää tiensä isän kotiin. Kiitos lähetyksen ystävät kun olette olleet tukemassa myös Japanin työtä omien lähettiemme kautta.